No niin, tänään alkaa 4. vuorokausi vesipaastoa ja täytyy sanoa, että aika hyvin on mennyt. Että eilen meinasi joku flunssavirus iskeä, kun kävin liian vähissä vaatteissa pyöräilemässä ja tuli kylmä ja nenästä alkoi vuottaa nestettä sitten. Mutta joo, olen aikaisemminkin tehnyt vesipaaston maksimissaan 6 vuorokauden mittaisen ja nyt teen uudestaan tällaisen viikon mittaisen ja aikaisemmin päättynyt vesipaasto suolan puutteeseen. Olen ihan liian vähän käyttänyt aikaisemmin suolaa. Eli nyt käytän 1 teelusikallisen suolaa litrassa vettä vuorokaudessa. Niin ei ala päätä särkeä. Olen huomannut sen nyt kyllä, että päätä ei ole särjennyt ja muutenkin olo ollut virkeä. Ja nyt paino näytti 84,5, eli lähtöpaino oli se 88 kiloa. Ja näillä näkymin ainakin maanantaihin saakka tämä nyt kestää ja siitä eteenpäin, jos olo on mukava, niin jatkan paastoa. Tavoitteena se 75 kiloa, mikä oli joskus 2000-luvulla viimeksi. Eli siihen on varmaan vielä matkaa enemmän kuin se maanantai. Mutta näillä mennään. Tsemppiä teillekin, jotka vesipaastoa olette kokeilleet tai meinaatte kokeilla. Mutta olkaa lääkäriin yhteydessä, jos teillä on jotain diabetes, YMS, muita vaivoja, jotka saattavat vesipaaston aloittamisen estää. Minä en ole lääkäri, enkä aio ruveta neuvomaan sen enempiä, kun en tiedä ihmisten tilannetta ja sen puolin. Ei muuta, moi.